Hei maana ja nuorefin Markus. Mi politia tietti ja muhti maana vaasiit vähkävalttalaisuola. Illastäämi, seksuaalillastäämi, tai juokalakke ilpuori dilliroftus. Täällä meillä sui vaivi. Maana ennen kaikilla puori dilliroftus. Mitä me muhti maana jutsi sifettiit lähkivrat ja kierrätä hollu? Mun ui lähti. Tuo on ikkakka tarpsi kertallat ja jutsi taaladu sivva. Raavis on minille lohpidu tuaruit. Tsekchat, tsaskit, tsiktsut tai tuhkustalat. Raavis on minun ikille lohpi tuu unhaansa kuoskeit. Tai takk ma itikin tuu korudi, ma sai liikko. Jokamille aarehtet tai unhaas. Just on vaasiat, tai tuolmai. Jo ei tää dekkarit, tällä huidealas, että on muistelat. Muhti mikä on luottat, tai on jolka politiaja. Tuo saat miikun chattit, Facebook-siittus, politie i Finnmark. Mä annan kas pärjätäki, kaskaldi muu ohti ja kolma päivät. Te saat mei vaikka kas ring mikkiä. Telefonnummeri 0800 tai 88 jos se heti. Millä taas ja Mihaili vähkiihtuu.